Joo, metsässähän tekee kaikenlaisia löytöjä. Kuten tiedämme, metsässä voi asua karhuja, tai asuukin, kettuja, rusakoita ja vaikka mitä. Nyt olen tehnyt löydön täältä metsästä. Täällä nimittäin on lammas, vai onko se lehmä? En tiedä. Se näyttää tältä. Siinä se on. Käpylehmä. Vai onko se joku muu käpyolento? Tämä on kenties Suomen kansalliseläin. Raaka-aineena Suomen käpy ja maasta löytyvät risut ja muut, joilla saamme aikaiseksi luonnon ihmeitä, eläimiä. Jos se nyt aitoja, niin ainakin luonnonaineista tehty.